No se on Teuvo taas tässä terve ja pitkästä aikaa. Tässä on nimittäin ollut sen verran paljon hommaa nyt viime aikoina, että ei ole ehtinyt nauhoittaa mitään. Tässä on tullut kaiken näköisiä ilon tunteita ja on tullut sitten riemunkiljahuksia ja sitten on tullut surun juttuja ja sitten on tullut taas ilon juttuja ja nyt ollaan aivan kusessa taas. En tiedä miten Teuvo aina ajautuu näihin touhuihin. Se on no, minä ajelen tuossa pikkuhiljaa. Minä kerron teille kaiken mitä täällä nyt sitten on käynyt. Että kaikkihan alkoi sitten siitä, kun Peteriähän se jäi sinne härkien alle ja se pötkötteli sitten tuolla sairaalassa, oli teholla pitkän aikaa ja tuota, Teuvo sitten sanoi, että nyt ollaan muuten Merkulle väärällä puolella, niin, että Teuvo hoitaa Peterin tilaa sitten samalla, mutta ja minä hoijinkin, ja hoijin omaa tilaa, tai yritin hoitaa. Homma oli niin kutisti, että ei millään pysty ihminen käsittämään kuinka paljon on työtä kahdessa maatilassa. Ja sitten no Peterin tila sitten parani siinä vähän sen. Vielä kävin kahtomassa sitä sairaalassa. Ei se pystynyt puhumaan. Se se laittoi minulle sellaisen preemin, että hän ei varmaan selviä tästä, että että soita tyttären. Minä sanoin, että minä on puhunut sen kanssa ummet ja lammet jo. Ja no, ja sitten spekuloitiin siinä, se olo meni hänellä huonompaan suuntaan. Ja sitten lääkäritkin sanoi, että tästä ei, että siellä on jonkun sortin aivovamma. Se pystyy sopertaa sellaisia muutaman sanan lauseita vaan. Ja sitten yksi aamu se tytär toitti minulle ja sanoi, että nyt se on isä lähtenyt tuonne taivaanporteille. Ja että tytär sanoi, siinä sitten itkettiin ja tihrustettiin ja itkettiin ja sitten lähettiin minä lähdin sitten sinne tiluksille kahtomaan niitä ja vähän tuli sellainen haikea olo, että kyllähän nämä pitää pelastaa nämä eläimet. Ja minä yritin monta viikkoa, minä painoin varmaan 20-tuntisia työpäiviä painoin menemään. Että sen takia minä en ole videoitakaan ehtinyt kuvaamaan. Niin ei ollut mitään järkeä, ei minkäänlaista järkeä. Niin sitten sit kaiken lisäksi tytär soitti, että hän haluaisi 500 000, niin sitten saat tuo isän tilukset ja kaikkia. Meikä poika laski ja ynnäs ja että mistä minä sellaiset rahat saan kassaan ja mennään sitä tää kautta. Ja yritin ja sain kassaa sen verran ja soitin vähän pankkiinkin, että pystyisikö nyt laittaa jonkunmoisen lainan. Ja Teuvollahan oli lainaa aika paljon. Ja no sitten te solmittiin kaupat ja Teuvohan muuten hemmetin hyvä kauppamies siinä, että se osaa myyä ihmisille paskaa tuotetta kalliilla. Mutta Teuvo myös osaa ostaa paskaa tuotetta tosi kalliilla. Ja eihän minä kattonut sitä bränttiä mikä siinä tuli. Et silloin oli asianajaja mukana sillä tyttärellä siinä ja Teuvolla ei, koska Teuvo haluaa hoitaa itse. Niinku oikeat liikemiehet hoitaakin, mutta nyt välillä vähän tuntuu, että ei pitäisi. Mut joo, niin allekirjoitin sitten lapun, että 500 000 ja kaikki siirtyy Teuvolle. Kaikki rahat sun muut ja tilukset ja eläimet ja koneet ja no sitten miehän heiti kuperkeikkaa jo siinä vaiheessa kun me toista minulla on 4-5 traktoria ja sit minulla on
iso puimuri ja ei, paskanmarjat ei ollut. Ne oli saakeli liissattuja ne Piitterin puimurit ja traktorit. Minä kävin sit kauppiatakin kysymässä, että onko nämä mukaan liisattuja kauppiaita. Eikö se Piitteri sinulle sanonut, että eihän se nyt ole ostanut juuri mitään koneita. Ne on kaikki liisattuja koneita. Ja kun asianomistaja kuolee, niin nehän palautuu sitten sinne firmaan, mistä ne on niinku liisattu. No, sitten Teuvollahan ei ollut sitten kuin omat 2 traktoria ja perkeleellisesti peltoa ja niin. Ja ihan hemmetisti lainaa. Kukaan ei kertonut minulle, että Piitterillä oli, mitä sillä nyt oli, melkein 800 000 lainaa ja Teuvo itse otti, Teuvolla oli 200 tonnia, sitten se otti 500 tonnia lainaa lisää sille tyttärelle ja punaiset pallaa. Niin nythän minulla on 1,5 miljoonaa lainaa ja pankki huutaa taas hoosiannaa tuolla. Ja niin, Teuvolla on nyt sitten kaikki myynnissä. Että en tiedä mitä niistä saadaan, mutta tuskin minä veikkaan, että ne jää kyllä kaikki niin kuin tuonne. Tai siellä on ainakin 1,5 miljoonaa. En uskalla edes katsoa paljon on lainaa, mutta pankki sanoi, että se on nyt semmonen homma, että me yritetään selvittää tää pankin kanssa tää sotku, että miten saadaan nämä tilukset nyt pelastettua silleen, että saadaan mahdollisimman paljon sitä rahaa sieltä sitten pois. Ja Teuvollinen sanoi, että elää lähde minneen, että voi olla, että pääset käräjille vielä. Ja Teuvohan on tunnettu siitä, että Teuvo muuten lähtee. Ja nyt on Teuvo lähössä. Ja mistäs päin meidän piti mennä? Mitä minä mutta tänne kaupunkiin tuli? Minun piti lähteä sinne sillalle. Oi helveti 16. Ei, mutta niinku, nyt on semmonen homma, että tässä on nyt paettu. Mentiin muuten punaisia päin. Toisetkin punaiset. Täällä ei oo ketään kävele ja silti täällä palaa nää hemmetin punaiset. Niin siinä on muuten tuoppa äkkiä pois. No pankki ottaa vielä tonne kuulusteluihin. Mutta nyt on semmonen homma, että Teuvon on lähettävä karkuun täältä. Ja painetaan taas kanaalin ali, mutta sitä pitää vetää sitten til höger, koska Teuvoa etsitään tuolla Ranskassakin vähän. Tosin se on pikkasen laatunut, kun sieltä tuli nämä rahulit takaisin, mutta niin, en tiedä. Pitäisi ottaa joku menolippu Mompassaan, mutta minä lähden nyt tästä valtiosta vetämään ja minä yritän käydä kumoamassa se Seppo Rädyn sen sanonnan, että Saksa on paskamaa, mutta minä ajattelin, että minä menen Saksaan. Minä on vähän kuullut juttu, että siellä olisi yksi maatila olisi ja Teuvo voisi yrittää saada maksettua nuo velat pois, mitä Teuvolla on jäänyt. Että en tiedä kuinka paljon. Minä veikkaan, että sitä on 1,5 miljoonaa ja sitten tuosta tulee kaiken maailman juttuja. Minä veikkaan, että sieltä tulee sellainen 2,5 miljoonan lasku, mutta niin, kai se on jotenkin yritettävä tässä elää. Mutta tällainen toteamus nyt sitten täältä. Sinne jää muuten kaset ja kaikki ja sinne niitäkään ehtinyt edes kokonaan maksaa pois, mutta minä lähden sillan yli ton Jontkan yli tonne ja nähdään jossain muissa meiningeissä sitten.
myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. No niin, nyt ollaan Saksaa saavuttu ja täällä on paljon tällaisia pieniä tiloja, tommonen. Sielläkin joku painelee hommaa. Mikäs tuolla on? No tää on niin... Pitäis jostain nyt kartasta katsoa vähän tarkemmin. Minusta tuntuu, että me on ajanut jonkun risteyksen nyt vieriin. Tää on joku... Onko tää joku biokaasulaitos? En tiedä kyllä. Tuolla on joku tila. Onkohan se tuo? Mulla on joku rouvashenkilö tuolla. Käydään kysymässä, se varmaankin tietää. Minä käyn jututtamassa, niin palataan ihan kohta. Nyt on rouvashenkilö tai en tiedä, oliko neiti henkilö. On juteltu ja kysytty satikartta. Ei parallaan vaan. Ja tultiin ihan oikeasta suunnasta, mutta mentiin väärään suuntaan. Se on muuten hemmetin vaikeasti selitetty. Mut siis täältä piti tulla. Ja sitten piti... Otas nyt karttaa käteen ja kompassi. Tästä luoti suoraan 2 kilometriä. Sitten tulee risteyksestä yli. Ja sitten sitten se on siellä perällä, että se on niinku vähän niinku, eli tästä ylihte, ei tuu ketään mistään. Ylihte. Ja ja kyselin tuolta rouvashenkilöltä, se sanoi, että sinä oot ostanut sen tilan, mistä niinku lähti pois tai myivät pois sen, niin se kysyi, että minkälaista siellä sitten on. Siellä on iso puimuria ja on kylvökonetta 2 ja on 3 traktoria ja sit on koneita, että pääset kyllä alkuun ja peltoakin on ihan. Mietin, että oliks tää pelto nyt sit yksi niistä, mikä oli sitten mun pelto. Näyttää ihan siltä, että se on viittavaille valmis kylvyä. Sitten tien perälle. Se on varmaan tonne, kun tuolla on päättyvän tien merkki. Toi on vaan, tosta ei saa mennä mopoilla eikä moottoripyörillä. Se on täällä ilmeisesti. No mennään kahtomaan ja... Täällä on ainakin joku. Mikä helvetin torni tossa on? Jumalaton onko Teuvolla oma tuulimylly? Ei varmaan oo. Onko Teuvon tontille rakennettu? Onko rakennettu? Kysy vaan.
Ei oo Seppo Räty käynyt kirjoittamassa. Saksa on paskamaa. Mutta joo. Pitää käydä täällä on ainakin lehmiä. Tätä mie on ollut varma, että mitä kaikkea pistetään tähän talon päätyy parkkiin tää meidän rapsutin. Noin, siinä on ensimmäinen työkalu löytyy. Koripallokori. Täällä on näköjään keinu, kun Teuvo voisi soittaa Jallulle, että tutko keinu. Jallusta ei ole muuten kuulunut mitään. Tää näyttää ihan siltä, että täällä on niinku vietetty joku poikien kekkerit, kun on pulloa joka paikassa. Ja kahvinkeitin on. Miksi se kahvinkeitin on tuossa? No, en tiedä. Rillattu on. Lehmiä on. No nyt siellä soitettiin taas Teuvolle että pääsitkö perille ja oha Teuvo löytänyt. Ilmeisesti tää on oikea paikka, mutta en minä kyllä tiedä, että täällä on kyllä lehmiä on. Ainakin tuossa kyntöaurat, 5-siipiset on kyllä kyllä käytetyn näköinen laite, mutta sehän vaan tarkoittaa sitä, että sitä on täällä on laitetaankin ette elukat. Täällä on navetta. Miten tuolla on toi takaovi auki? Eihän ne pääse ne elukat. Heti joutuu tekemään. Pitääköhän tehdä joku eläintensuojelu? 30 lehmää on täällä. Ja mikäs tuolla sitten? Tuossa on ainakin siilo. Ilmeisesti. Aha, siinä on tommonen luukku. No, ei pääse kastumaan sitten törppänät. Mikäs hetkinen. Onko Teuvolla possuja taas? Voi elämän kevät. Teuvo on kyllä melkoinen possu on itekin. No, Teuvolla on possuja. Ruokaakin niillä on vähän se. Sitten täällä on vähän laakasiilo. Onpa muuten hyvän näköinen laakasiilo. Tommonen. Ja tuolla on jonkun näköinen rutkutin. Mitä helvettiä. Nyt Teuvon pitää soittaa poliisit, kun joku on varastanut Teuvon traktorista nimittäin moottori. Vai onko tää nyt sit niitä keskimoottorisia kamppeita? No näköjään. Siinä istutaan moottorin päällä ja on kyllä melkoisen omituinen laite. No, en tiedä. No peräkärry löytyy. Sitten meillä on täällä pikkunen apekärry. Täällä on näköjään jonkun näköistä pikkusta. No jos sais kävellä. Teuvo pitää opettaa nuo lehmät kävelemään. Tai siis näähän on vissiin jotain härkätyyppistä tavaraa. Sitten on paskaa ja paskakärry. Tuolla on joku traktori. Tuollakin on paskaa ja paska on näköjään vähän tippunut tuohonkin. Mikä traktori se tää sitten oli? Tää on joku vanha Fentin turbomatikki.
No, katsotaan mitä muuta täältä löytyy. Täältä löytyy ainakin puimuri. No, ei se kyllä mikään maailman uusin ole, mutta no, on se uudempi kuin Teuvon edellinen laassi oli. Hyvän näköinen se on kyllä, ei siinä mitään. On sille, se on joko pesty tai sitten sitä ei ole käytetty. Kusisäiliökö tuo vai uimaa? Teuvolla oma uimaalla. Ei kun, kyllä se on lietesäiliö. Tässä on joku kultivaattori. Ja onko täällä mitään? Täällä on yksi traktori vielä, jonkun näköinen, pikkunen, paholainen. Tommonen. Fendt Farmeri. 309. No, on kyllä näppärän näköinen laite tuo. Sitten meillä on täällä Kornelandin kylvökone ja sitten on, mikä sitä on, Acromassin. Niin tää on semmonen, millä voi kylvää vaikka vähän niinku plantterityylinen. Ja siinähän se oli. Ja ilmeisesti meillä oli jotain peltoja. Tuossa on parikin peltoa. Tuossa vieressä oli muistaakseni pari ruohopeltoa. Ja sitten oli tuo iso pelto, mikä on puimatta. Se pitää puida asap. Mut minä katselin nyt vähän tarkemmin näitä tiluksia, että mitä sitä on taas tullut ostettua. Ja tossakin jotain tollasia paskoja, mitä liian, en tiedä. Ja en tiedä. Minä käyn katsomassa tän torpan ja... Mut... Joo, nähdään myös sitten kohtaa ja varmaankin seuraavassa jaksossa sitten tutustutaan paremmin tähän meidän tilaan ja kenties naapureihin, mutta se on muista ottaa kanavat tilaukseen ja tuo tuulimylly on kyllä, se on Teuvon tuulimylly. Mutta ota kanava tilaukseen. Herranjumala, täällä on muuten korkokengät. Korkokengät on. Onko täällä Teuvolla joku nainen? Nyt Teuvo lähtee kahtomaan. Ei jouda nyt. Nyt pitää mennä tuonne sisälle. Nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjens.